Sinfonian Lahden konserttimestarin kausi kesti 14 vuotta. Mikä muu sen? No mä soitan siis huomattavasti vähemmän konsepteja kuin aikaisemmin. Tietysti luonnollista, kun ei enää ole niitä orkesterikonsepteja siinä soitettavana. Mä soitan kyllä viulua jatkuvasti, että se ei ole jäänyt mihinkään, mutta esiin viulistina harvemmin kuin ennen. Että mä oon halunnut varmistaa, että ehtii harjoitella. Säveltäminen on tosi aikaa vievää puuhaa, ja niinä päivinä kun säveltää, niin sinne ei oikein tahosta harjoittelua hirveästi sitten mahtua. Että se on, jos mä oon keikalla, niin mä oon useimmiten kyllä kapellimestarina sitten nykyään. Mutta paljon vietän aikaa kirjoituspöydän ääressä. Nyt olet täällä Lappeenrannassa kapellimestarina, niin millä tavalla suhde orkesteriin muuttuu, kun on konserttimestarista kapellimestariksi? Joo, yllättävän pitkä muutos, koska pitkä välimatka, koska siis konserttimestari on ilman muuta osa orkesteria, kiinteä osa orkesteria. Kapellimestari ei sillä tavalla ole. Se, että kuinka hitsautunut kapellimestari on siihen ikään kuin orkesteriyhteisöön noin henkisesti, niin se riippuu hirveän monesta tilanteesta. Ja tämmöisessä vierailutilanteessa niin se on totta kai niin kuin erilaista, että sitä tulee niin kuin ulkopuolelta, sitä on sen muutaman päivän tässä ja sitten sitä lähtee pois. Että siinä mielessä tämä on helppo tilanne, kun vierailee. Et siinä ei ole niitä niinku pitkän aikavälin vastuita ja ei joudu ottaa semmoisiin niinku, sanotaanko, vaikeimpiin asioihin kantaa. Petteri Iivonen soittaa täällä Prokofievin viulukonserton numero 2. Oletko itse soittanut? Olen joo, itse asiassa monta kertaa. Se oli silloin nuorena poikana, kun enemmän näitä konsertteja soittelin, niin mulla oli oikeastaan kaksi semmoista, joita mä soitin toistuvasti. Toinen oli Sibelius ja toinen oli sitten tämä nimenomaan Prokofievin numero 2. Että on tullut tosi tutuksi. Mä sain opettajaltani Tuomas Haapaselta joskus teinivuosina kasettikopion Dan Toistran levytyksestä. Tästä on kantaesityslevytys varmaan siitä kappaleesta, ja se teki muun valtavan vaikutuksen silloin, sekä se kappale että se viulun soitto, ja se niin kuin ohjas mun suhdetta Prokofievin musiikkiin hyvin pitkään, nimenomaan se Oistrahin ikään kuin näkemys ja lähestymistapa ja tapa käsitellä viulua. Että tämä on ollut mulle merkittävä kappale. Muuttuiko se musiikki jotenkin nyt, kun sinä olet siinä kapellimestarina? Siinä on aika paljon helpompaa olla kapellimestarina kuin soittaa sitä. Se on aika pyrotekninen se solistiosuus siinä, mutta ei se niin hirveästi muutu. Solistina joutuu tietysti tutustumaan partituuriin joka tapauksessa, että kyllä se kaikki oli niin kuin tiedossa silloin jo aikaisemmin. No, olet nyt täällä Lappeenrannassa ja keskellä tätä orkesterin tulevaisuuskeskustelua. Miltä sinusta näyttää nyt tämä klassisen orkesteritoiminnan tilanne tällaisten pienten kaupunkien orkesterien kohdalla, kun eletään säästöpaineissa ja uhkakuvia on paljon? No eihän se helpolta kaiken osin näytä. Kieltämättä Suomessahan ei puhuta oikeastaan mistään muusta tällä hetkellä kuin siitä, että pitää säästää. Ja on ilmeistä, että karsimisen tarvetta on. Sitten jos ruvetaan katsomaan, että millä toimenpiteillä se tilanne voidaan korjata, niin siinä on ehkä hyvä kuitenkin pitää mielessä se, että orkestereita lakkauttelemalla se tilanne ei korjaannu. Siinä menetetään ensin todella paljon sitten sellaista paikallista tekemistä, mikä on arvokasta. Ja ne rahavirrat ei ole ikävä kyllä, ja tässä tapauksessa ehkä onneksi, niin ne rahavirrat ei ole sen kokoisia, että sitä nyt kannattaisi. Että se mahdollinen pieni taloudellinen säästö, mitä siinä saadaan, niin ei se ole mitään verrattuna siihen muuhun menetykseen, mitä se tuo mukaan. Että kyllä mä huolella näitä katson, mutta toisaalta niin kuin helpottuneena toistaiseksi siitä, että missään ei ole lähtenyt ylitisemään ikään kuin oikein kunnolla. Että kaikennäköisiä uhkakuvia on maalailtu. Mutta suomalainen orkesterilaitos ylipäätään nauttii aika vahvaa tukea yleisöltään.
ihmiset käy konsertteissa, ne tilastot on hyvässä kunnossa ja tota, että sellaista niin kuin sisältökriisiä siellä ei ole. Ja se tietysti niin kuin toivottavasti luo jonkunnäköistä ikään kuin turvakehikkoa tämän keskustelun aiheeseen. Kyllä yhteistyöllä varmaan pystyy saavuttamaan jonkun verran asioita, mutta mä oon ymmärtänyt, että täällä kyllä tehdään sitä yhteistyötä jo, että mä en tiedä, mitä sieltä mahdollisesti on niin kuin vielä saavutettavissa. Että näissä niin kuin yhteistyö- ja yhdistämishankkeissa on niissä aina noin maantieteelliset etäisyydet tietysti semmoisia, mitä pitää katsoa ja punnita, että jos joku porukka reissaa esimerkiksi 3 kaupungin väliä joka viikko, niin tota, se ei tule toimimaan pitkällä tähtäimellä. Joku kaupunki jää toispuoleiseen asemaan ja todennäköisesti tippuu siitä jollain aikavälillä sitten pois. Se on se suurin uhka, mitä tota, mä näen. Et sinänsä nämä niin kuin yhteiskuviot, niin nehän on hyviä ja ne mahdollistaa orkesterillekin semmoista toimintaa, mikä ehkä muuten tulisi rikastuttaa yleisön elämää myöskin. Mutta niin kuin pysyvä yhdistyminen on aivan toinen luokan kysymys ja se vaatii kyllä hirveän tarkan pohjatyön ja ihan pomminvarmat laskelmat kaikesta, koska se säästöpuolikaan ei välttämättä toteutu semmoisena kuin miten se luulisi. Ja pelkästään tuollaisesta jatkuvasta kiertämisestä ne syntyy aivan. Mitä ihan henkilökohtaisesti sillä on nyt tulevaisuudessa näkyvissä? Monta kivaa juttua ja erilaisia juttuja. Ehkä tässä lähimpänä on tuota, pitkään suunniteltu yhteistyö Lauluyhtiön Rajattoman ja myös mun veljeni Pekan kanssa. Meillä on tällä 8 hengen porukalla suunniteltu ja nyt toteutetaan Suomen kiertue, joka kulkee nimellä 2 astetta. Me on itse sävelletty kaikki musiikki, mitä siinä esitetään, ja se musiikki on räätälöity nimenomaan tälle kokoonpanolle, 6 laulajalle ja 2 viulistille. Ja me soitetaan siinä pikkasen muutakin ja tota, sillä me pyöritään maalis-huhtikuussa sitten ympäri Suomea. Se on yksi. Ja sitten toinen on, että mä sävelen oopperaa tässä parhaillaan, joka tähtää tosin verrattain pitkälle siellä tulevaisuuteen, että on kesällä 2015 tulossa. Se on Ilmajoen musiikki tulossa ja se kertoo Oskar Merikannosta, suuresta säveltäjästämme ja tota, hänen elämästään. Ja se on tässä ihan konkreettisesti kirjoituspöydällä nyt tällä hetkellä. Että nämä hallitsee aika lailla tätä ilmapiiriä tällä hetkellä ja sitten nämä mukavat esiintymismatkat, niin ne pyörii siinä sitten mukaan.